Morjesta. Huhhuh, pakkaus on käynnissä, loma on alkanut. Yes. Tai itse asiassa loma alkaa huomenna, mutta kun tämän näette, niin se on eilen. Eli loma on käynnissä. Teemulla on 2 viikon kesäloma. Ai että. Onhan tässä nyt ollutkin vaikka mitä taas, mutta nyt on loma. Tämän videon jälkeen menee 2 viikkoa seuraavaan videoon, jos ei vaan 3. Heinäkuun loppupuolella tulee varmaan sellainen purske sitten, missä on niitä kaikkia, mitä on pitänyt tehdä, mutta nyt mä en tee mitään. Ei yhtään kiinnosta. Ei kerta kaikkiaan. Nyt on, tässä mä pakkailen justiin nyt venereissua varten. Siellä tarvitaan uistimia. Drone on tuolla laatikossa. Nämä on hyviä kahveja. Tässä on kaikki samassa, niin kuin maidot ja muut systeemit. Ja sitten mä lisään tänne vähän pikakahvia, kun se maito on vielä, kun se ei ole riittävän hyvää. Niin kävi ostamassa Piltemasta radion, koska veneessä pitää, koska mökillä ja veneessä ja tämmöisissä luonnon ympäristössä, niin pitää kuunnella tästä mekaanista radiota. Mekaaninen radio. Tällaista näin, mistä tämä toimii. Painaanpa se laturi. Se on ihan normaalia. Kuuluu aina ruotsinkielinen radio vai mikä muu. Joo, tämä katsot tuota niin veneeseen ja jotakin Suomen puheradiota ja ikivihreitä ja niin edespäin. Kyllä, pakataan sitä ja lähdetään kohti Kuopiota. Kuopioon mennään. Eikä Kallavedelle, jostakin Leppävirralta, mikä se onkaan. Sieltä vene ajetaan 300 kilometriä tästä ja pudotetaan vene sinne ja ihan tyhmä ajaa niin paljon, mutta haluttiin lähteä Kallaveteen ja Kuoppioon. Siellä on semmoinen Puijonsarven vieressä, on se joku baarinimi, en muista. Siellä on semmoinen ihmeellinen miesoletettu vekeannos. Hapaan tuohon viereen, kun me oltiin siellä käymässä joskus maaliskuussa. Miesoletetun vekeannos. Se oli hyvä. Mä ihmettelin vaan sitä nimeä, mutta jos joku tietää, niin se tarkoittaa niin kiva juttu, jos ennen meidän kysymään sitä keittiömestarilta. Mä pääsen baarinimekin tuohon viereen, että mikä se oli. Kyllä. Kävin parturissa. Tukka on lyhyt. Mä sanoin sille, Jenna ei ollut, vakioparturi oli lomalla, niin siellä oli sitten Susanna. Mä sanoin, että, tai se kysyi, että mitenkäs leikataan niin partaa. Mä sanoin, aina mennä vaan niin tarpeeksi lyhkän, että pikkusen yli, niin se on parempi. Jokuhan on sanonut, että ajetaan Teemun parta pois. Mutta ei kyllä tämä enempää ajeta, nimittäin mua pikkusen hirvitti jo itteekin. Mä sanoin, että joo, nyt oli niin paljon, että itsekään olisin ottanut, että tosi hyvä. Vähän tämmönen oudon tuntunen, kyllä. Mutta se kasvaa takaisin, nyt on hyvä mennä lomalle tällä parralla. Sitten muuten se yksi juttu vielä se äänihuulileikkauksesta. On ollut huomenna kontrolliaika, toivottavasti kaikki menee kivasti, tulee hyvät tulokset, että kaikki on mennyt mukavasti, mutta se unohtuu. Siellä nimittäin siellä Leiko, Seinäjoen sairaalan Leiko päiväkirurgian osastolla heräämössä oli naispuolinen hoitohenkilö, joka kertoi minulle, että kun sitten oli kaikki tämmöiset hoitanut tämä potilaalle, minulle pitää nyt tehdäkään sitten, niin kun olin tuenut siitä ja syömässä siinä sitten, niin tuli sanomaan, että hei, minä tunnistin sinut. Meillä mies katsoo näitä videoita ja hän on itsekin katsonut. No mä sitä sanoppas kyllä sitten miehelle terveisiä, niin hän sanoi, että kun hän ei saa kertoa, että sä oot ollut täällä, vaikka mä sanoin, mä annan luvan kertoa. Ei sittenkään, hän ei saa kertoa, joten sinä mies varmaan Seinäjoen lähiympäristöstä, joka katsot näitä videoita ja vaimosi on leikoosastolla heräämössä töissä, niin minäkin olin siellä ja hienoa palvelua sain ja terkkuja teille molemmille. Pistäkäähän mulle jotakin kautta viestiä, niin lähetetään vaikka tämmöiset maskit esimerkiksi ne hoitohenkilökunnalle niin sopivat hommat. Niin. Mä en nimeä hoksannut kysyä, enkä mä voinutkaan kysyä, kun mä en saanut puhua. Mutta se siitä. Henkilö, jos tunnistit, ottakaa yhteyttä. Onhan tässä kuitenkin nyt tullut puuhattua vaikka ja mitä, niin kuin vaikka materiaali onkin vanha, niin tällä videolla me mennään katsomaan nyt sitä kuhan kalastelua ja veneilyä pikkusen, ja mä olin ekaa kertaa veneilemässä, oli sellainen testireissu vähän se, että ekaa kertaa veneilemässä niin kuin yksin, ja miten ollaan ankkurissa, ja miten kaiut ja systeemit kalastus toimii, sen testihomma, sen jälkeen ei ole sitten ollutkaan muuta kuin vaan muuten veneilemässä. Mitä olinkaan sanomassa, varmaan jotakin hemmetin tärkeitä. Niin, olen tehnyt muutakin. Miku Eelo, mikä voi mennä pieleen, biisin tekijä. Ei menettää saa toivorikkauttaan. On tehnyt uuden biisin, mikä julkaistaan Spotifyssa jossakin vaiheessa. Ja hän kysyi, että viittisinkö editoida ja tehdä sitten se musiikkivideon siinä. Kyllähän, minä viittisin ja hauska onkin. On tulossa semmoinen isänmaallinen, patriottinen biisi Miku Eelolta. Tai siis tämä biisin tausta on semmoinen, että kesäkuun 25. päivä tätä kuluvaa vuotta tuli tasan 80 vuotta täyteen jatkosodan alkamisesta, joten tein biisin, tai siis en minä tehnyt, vaan Miku Eelo teki biisin, Miku Eelo, Mika Pelkonen teki biisin kunnianosoitukseksi veteraaneille ja kaatuneille.
Se on hieno biisi, pannaan ihan pieni pätkä, voidaan 10-15 sekuntia laittaa tähän. Kyllä. Sitä on tullut editoitua nyt tossa ja se on ihan näin lähellä valmis. Se tulee sitten julkaistavaksi joskus, niin pannaan se linkki sitten, kun tulee. Tai en mä tiedä, mitä aimo, pannaanko se tälle kanavalle vai muulle kanavalle. Pannaan tälle kanavalle, kyllä Mika Pelkonen suostuu siitä. Saadaan kaikki katsoa, se on aika hyvä. Mutta hei, semmonen juttu. Soinistahan minä olin kotoisin. Se on siellä Lehtimäen vieressä ja vanha sanonta sanoo, että onpahan olemassa niin kuin Lehtimäki ja Soini. Soinissa on erämessut. Onko se 7. elokuuta, kun nyt onkaan? Soinin luonto- ja erämessut. Mennäänkö sinne? Mitä mieltä? Laittakaa kommenttia alle, että niin kuin nähtäisiinkö Soinin erämessuilla. Se on kyllä ihan justiin, niin kuin herran jumalan 3-4 viikkoa. Se on liian aikaisin. Jos ei osallistuta, menkää te käymään vaikka. En ole itsekään koskaan ollut, mutta kyllä nyt pitäisi melkein mennä käymään, kun oman kotikunnan, vaan ei kotikunnan, kun oman synnyinkunnan alueella on tommonen, niin no, katsotaan se seuraavilla. Ehditään vielä miettimään. Ai niin, mutta joo. Mä kerroinkin, että mä kävin siellä silmäoptikolla ja mullahan oli kaiken maailman ongelmia lähinäössä. Ihan tosi yllätys tulikin. Nyt mä sain tänään sitten silmälasit. Täytyy sanoa muuten, että pikkusen näyttää nyt komelta. Jos tuo parta olisi taas niin semmoinen normaali, niin se olisi ehkä vielä pikkusen komemman näköinen. Mutta mitä mieltä? Näyttääkö fiksummalta? Kyllä nyt nimittäin pystyy lukemaan niin kuin tekstiä hetkulle, että vaikka joka kohdasta niin ei ole mitään ongelmaa. Toimii joka pienikin teksti ja muuta. Ja nyt on helppoja, mutta ei ole nämäkään halpoja. 400 €. Huhhuh. No, ei panna ne tänne, ei käytetä niitä ollenkaan, niin pysyy hyvänä. Näinhän se yleensä menee. Hattu päähän, minä pakkaan veneen ja lähden Kuoppiinjoon kallavetteen. Ja ainakin viikko ollaan siellä. Mutta nyt mennään katsomaan se veneilyvideo, kuhastusvideo, yöpymisvideo. Siinä on vähän kaikkia sekalaista. Äänet siinä on vähän heikot, kun mä en käyttänyt mikkiä niin tälleen, vaan se oli jossakin kaukana aina. Ja ne oli vähän heikkotehoisia, sitten oli maksilla kuvattu ja tällä mikillä vaan. Niin pistäkää ääniä vähän isommalle tästä eteenpäin, että kuuluu sitten hyvin. Tai ei johtunut mistään äänihuulista tai mistäkään muusta. Että se oli vaan mikkiongelma nyt ihan puhtaasti. Ja siinä videolla sanotaan jo, että nurkkapaja takaisin, mutta ei tulla nurkkapaja. Se video päättyy sinne ja sitten alkaa 2-3 viikon loma. Kattokaa vaikka vanhoja videoita sillä välin tai älkää kattoko missään sitä YouTubea, olkaa pihalla tai olkaa sisällä, jos on kuuma ilmastoidussa asunnossa tai ihan mitä vaan. Mutta palataan sitten asiaan, meillä on paljon juttuja, kun alkaa syyskausi. Ei muuta kuin Ahterinjärvelle. How are you doing? Kyllä tässä pikkuhiljaa hyvin. Jikimiehet on sen muualla. No ne on nyt sun pitää myydä mulle jikihelmaa niin kuhakaavasta. Mutta mä katson vaan siis niinku vertikaalia. Joo, no, no. Mitä löytyis? Ruotlaisia jikiä ainakin löytyy. Painavampaa. Ei, mulle tuli ohjelta. 30 grammaa sieltä. Joo, syvemmälle pitäis päästä. Niin, minä sitä tiiin. Pääsee nopeammin tippumaan. Niin. Mitenkä isoja ne haluat? Mut en mä tiedä, ei tässä. Niin, sähän on mahdottoman kokoinen 30 grammaa, niin sähän. Siinä se on hyvä. Sitten se on siihen. Onko se varma? Oo. Et sä mitään tuon tiedä tästä? En mä näistä mitään tiedä. Ihan pian. Okay. Itse ei tuu kalastettua juuri paljon. Pojat kalastaa, niin ne tietää nämä hommat. Eikö ne ole vähän irvokkaan näköisiä? Mutta ei se kalasta tiedä. Ei niin. Ei ajattele sitä sillä lailla. Kyllä mä lähtisin tällä koko luokalla. Rutlessia. Rutlessia on hyvä. No. Lasi pitää ottaa. Eikö tän näe enää? Onko sä mikä ikinä? 40. Sulla on kans sama ongelma. Vähän meinaa olleen. Mulla on vain toisessa silmässä. Tääkö vaan laitetaan tonne sitten? Joo, sä uitat sen sinne. Nääkö on niinku sitten niinku kavereita kesken? Eikö se tässä lukee gramman määrä. Kato. Se on 15 grammaa. Niin, tässä kun lukee niin syvälle mentään. Joo. Joka tuossa menee 10-30 grammaa. Tällä pääsee 5-7 metriä. Mä menen näillä. Jos ei tule, niin tulko takaisin. Tuu takaisin. Selvä. Näin tehty. Niin tehty. On ennen kaikkea paras. Kyllä. Kiitos. No niin. Okei, mennäänpäs tuonne päin sitten vielä. Kuten huomaatte, mä pystyn vähän puhumaan, mutta ei enempää.
6 metriä vettä. Kokeillaan. Kyllä tuulee liikaa. Pidetään tauko. Alamittainen. Uskalla ilman yhdellä ankkoilla jäädä tähän yöksestä, mä herään tuota. Miksi tämäkin on tehnyt näin pieni reikä tehdä? Kyllä olisi ollut tilaa iso. Noin, siihen päästiin niinku ilta-aurinkon puolelle. Ei huonompi. Ei huonompi. Huomenta. Kello on 5:30. Tuulee. Ja hyttysiä oli ilmaantunut tänne muutama. Päivä käynti. Aamukahvit ja kuhalle tuonne. Jee jee. Nyt se on kiehto. Aamukahvit. Ei muuta kuin kalaa onnea tälle päivälle. Ihan loistava idea muuten tulla tämmöseen paukamaan, missä on 6 mettä erittäin tiheä tuossa ympärillä. Ei tuule yhtään. Mutta on kuulkaa hyttysiä, että termaselli on edelleen ostamatta. Kalareissukin on täysin onnistunut. Yksi kuha on tullut. Sekin ilman paitaa, sitä voi laittaa videolla. Tää purra tossa. Tämmönen vene on kauhean kätevä, mutta yksi huono puoli tässä on. Ei oo niinku vessaa, kun tää on vähän liian pieni semmoseen, että olisi niinku tämmönen kiinteä vessa tässä, mutta sehän on pakko olla. Eihän ihminen muuten pysty olemaan. Tänne mettää piti lähteä rämpimään aina. Meillä on tämmönen, täällä tämmönen porttapotti. Siinä. Katsotaan, että se homma onnistuu. Onnes mulla on tämä kätevä Akliman housu, yöasu. Millä voi mennä hoitamaan tämä homma. On kuulkaa viipesin päälle kätevä. Sitten vaan enää käsienpesu. Noin vaan. Nyt juodaan kahvit loppuun. Aamuinnille ja vene irti ja veneen vesille. Ja siellä tulee nyt jo niin, ettei siellä mitään tule. Oli ainakin 4 kertaa kiinni eilisenä heti, kun harjoittelija. Mutta se tuulee, niin vene liikkuu liian nopeasti ja vertikaaliikin ei enää ole mikään vertikaali. Se horisontaali vertikaaliikin, kun se tulee laahuna perässä. Niin. Se pitää nyt vissiin uskoa Instagramin vastauksia ja
laittaa paljon painavampi jikipää. Tää nyt on muutenkin tämmönen ensimmäinen veneessä ankkurissa yöpyminen meikäläiselle, että se on kaikkea paljon uutta, mitä se kalastaminen saattaa jäädä vähän P-rooliin, mutta tänään on etäpäivä. Mun pitää ajaa tuohon vähän parempaan paikkaan, missä on parempi nettiyhteys, ottaa tietokone esille ja panna tähän pöytä ja alkaa tekemään vähän hommia. Tai sairasomallahan minä olen, mutta tämä äänen takia vielä, mutta tiettyjä asioita pitää vaan hoitaa. Teams-palaveria. Vähän jotakin pientä muuta. Sitten ollaan valmiita. Lähdetään pois. Niinhän se onnistuu. Päästiin pois ehin nahve. No, täällä tuulee taas niin, että ei mun jikit toimi. Mutta mehän kokeillaan silti. Tiritetään vehkeet valmiiksi. Mullahan on tossa tämä veneen kaiku ja se onkin hyvä, mutta mä painan tämän pilkkianturin vielä erikseen, niin meillä on niinku laajempi kaksi näyttöä, mitä voidaan seurata ja tsekata, että eilen kun mä testailin näitä, niin se oli tosi hyvä, koska jompikumpi näytti aina, kun se nyt ei hirveän hyvin se jiki tosiaan, kun se ei ole tarpeeksi suorassa mene sinne. Mäkin on taas sulkussa, pannaan paikalle. Vehkeet käyntiin ja ruvetaan katsomaan. 6 metriä on syy. Sitten kun mä eilen hain sieltä eräkentältä pikkusen erilaisia jikiä. Tämmöisiä. Joku kommentoi jo, että ihan väärän värisiä, että olisit kysynyt myyjiltä, mutta ei siellä ollut kuin ristoja. Se ei tiedä muuta kuin paukkuista ja Timo oli syömässä ja Janne oli kaustisilla, että kokeillaan me näillä. Ja jotakin tulee. Kohta nähdään hyvin molemmilla. Ja tyynäkö jää jotain viestiä, mitä siellä sanotaan. Pannaanpa tuo kiinni tuo niin tuulen. Niin. Kyllä, pannaan kuva viereen. Hankintalupa. Nyt saadaan hakea kivääri. Mahtava juttu. Kaikki etenee suunnitelman mukaisesti. Nyt kun vähän vielä kalaa ja tuokin koluttaa tuossa tuo ovi, pannaanpa siihen kiinni. Noin. Tää on liian tuulista. Mistä mä löydän paikan, mihin ei tuule? Nyt siirrytään vähän tuonne pikkusen suojelmaan. Tää on tuuli nyt koko ajan meillä ongelmana. Se ei voi olla tyyni, eli... Nyt ehkä vähän paremmin. Siellä on iso kala. Nousee tuolta. Onhan tää on ihan kiva. Setup toimii. Kaiku tuolla, kaiku tuolla. Te näette nyt vaan tuon kaiun tuolta, mutta pannaan kamera myöhemmin tohon joskus. Ei mitään, ei mitään. Nyt siellä tulee joku. Ota kiinni. Kiinni. Kävi. Tuollakin näkyy. Nousi pohjasta. Ei ollut kiinnostunut. Kyllä hiljasta on, mutta onneksi hyttyset on ainakin nyt kaikonneet. Tultiin tähän avovedelle. Tässä on kiva olla kyllä. Kari lähestyy. Ainut tossa, niin eikö se siihen rupeaa? Kalat hyppii tuolla. Kyllä me nyt tehdään niin, että vähän siirtymä taas, koska muuten ollaan kalilla juhlaa. Lehmikivet. Thank you.
taas löydettiin tämmönen yksi saari tästä ja saatiin vähän tuulen suojaa. Tässä on 9 metriä vettä ja jos mennään vähän tuohon rannempaan vielä, niin kokeiltais siitä sitten. Oi. Saatiin kuha. Ihan pikkusen alamittainen. Ei paljon. Nä. 20 senttiä. Pitää nätisti päästä, kun tulee pian sanomista muuta. Aivan ensimmäinen kuha. Jes. Tähän menee paremmin kuin hyvin. Se ei 6,5 metriä vettä. Ei näkyy edes kaikus, oli niin pieni. Ei tullut tuostakaan enempää sitten ja nyt tuuli on taas vienyt meidät tänne keskelle järveä ja hiki tulee perässä ja 9 metriä vettä. Tuletaan syömään aamupalaa. Puurua. Sinappia kun hillua. Sitten me otetaan aamupalaa. Kahvit toki juotiin jo, mutta nyt vasta aamupalaa kun saatiin ensin kuhaa. Hilloa. Tähän tästä juoksellaan. Saadaan vähän makua tähän puuroon. Muuten niin terveellisesti. Kalaa näkyy kaiussa. Mä saan tuonne menemään pohjaan suoraan, kun se menee ovea ja perässä tulee tuo hiki. Pitää mennä eräkälle uudestaan ja taas semmosia 100 grammaa hikeä, että ne varmaan menee luoti suoraan alaspäin, vaikka minkä monen tulee. No, tästä opittiin taas. Muuten on kuuma, mutta sitten on niinku varpaille kylmä. Tää panna villasukat. No niin. Joo, heti parempi. Tänään on 20 lämmintä nyt. Pannaan kuva viereen. 28 on illalla lämmintä. Tuulta on 7 metriä sekunnissa, puusiksi 14. Illalla sataa vettä. Huomenna voisi olla vähän vähemmän tuulta. Sitten painellaan takaisin tuonne johonkin suojaisaan paikkaan, mulla alkaa Teams-palaveri kohta, niin saadaan vähän parempi nettiä, jos tässä on niin huono. Mennään vähän tuonne sivistyksen pariin enemmän. No niin, otetaan tähän sitten palaverin paikka. Huh, nyt tässä on hommia paiskittu. Vajaan tunnin päästä alkaa Teams-palaveri. Nyt on ruokatunnin aika, mutta mä söin niin tukeva aamiaisen, että mä taidan sen kanssa vähän odottaa vielä sitten. Mutta mä voisin käydä ruokatunnilla vaikka sitten uimassa. Hyvä idea. Let's go. Hyi hyi, kun on kylmää vettä. Herran jumala, mutta täällä on niin kuuma, että pakko mennä vähän viilentymään. Rohkeasti vaan. Helpot tietiin. Yllättävän kuuma täällä vaan on. Kyllä vesi on kylmää. Tässä olikin paljon vettä. Ei kyllä jalat pohjaa. Uhuh. Hyvä teki. Nyt on työt tältä osin hoidettu ja sitten syödään. Leipää ja polokneesia. Lämmin. Tämä oli ihan hirvittävän kuuma täällä. Täällä uimaan taas. Tää ei mitään kalasteta, kun tämmönen lämpötila. Kuuma on kuuma on. Minkämoinen on lämmin kuppi polokneesia?
varmaan erinomaista. Ja näyttää hyvältä. En olisi itsekään tehnyt parempaa. Heti ruuan päälle uimaa ja sitten pari kierrosta tosta, niin viilentyy. Mikähän se juttu muuten on, että lapsena sanottiin aina, että heti ruuan jälkeen ei saa mennä uimaan. Että pitää tunti tai kaksi odottaa, että saa mennä uimaan, kun on syönyt. Ei kyllä varmaan perustu mihinkään, mutta sen täytyy johtua siitä, että vanhemmat on keksinyt tommosen tekosyyn, että kun he ei jaksa ruuan jälkeen lähteä polskimaan ja hyppimään ja vartioimaan lapsia sinne veden ääreen, niin keksinyt tämmöisen tekosyyn, että saa ottaa ruokalevon, että tunnin päästä vasta voi. Ja siinä ei ole mitään muuta selitystä. Oho, kyllä ei pysty kalastamaan. Kyllä nyt on niin kuumat ja lämpöiset kelit, että kuumat ja lämpöiset. Nyt vaan lepäillään. Odotellaan iltaa, jos lämpötila ei seis laske, se nousee vaan iltaa. Ei kuhaa, lepäillään, odotellaan parempia kalastussäitä. Hyvää yötä. Kyllä. Kyllä kuhat on jäänyt kalastamatta ja hommat on jäänyt tämmöisen lepoasteelle. Että. Mutta ei saa mennä toivorikkautta, että kyllä meillä mennään kuhakin kalastamaan, mutta nyt tää on mennyt kyllä ihan levon merkeissä. Ja tuolla käytiin kiuluravintolassa syömässä ripsiä ja siellä oli ihan hauskaa. Kerrotaan sitten myöhemmin, miten se meni, mutta nyt tultiin tähän aika kivaan paikkaan. Tää oli joku, nyt en muista, mutta apaan tuohon viedään sen. Hankasaari. Tämä oli Hankasaari, etten laittaa viereen mitään. Ähtärissä, Hankavedellä, Hankasaari. On muuten pikkusen kiva paikka sitten. Ihan hiekkaranta ja nyt on kiva keli. Ei tuule, ei ole hyttysiä yhtään. Termaselli pitää ostaa. Ai että, sain tuolla rantaan. Ilma haaveri. Saatiin ihan tuo ankkuriin tuonne. Kaikki meni hyvin. Yö täällä. Huomenna jatkamme vesikämmenen aamiaiselle ja sitten kotia. Ja nyt on kiväärilupa tullut. Mennään hakemaan se sitten ensi viikolla tuolta eräkellarilta. Ja nyt tarvitaan ottaa vielä vähän lepoa. Se viimeinen pätkä taisikin jäädä siihen kohtaan, kun sammuin sinne veneen kannalle. Ja nyt myyttää.